Ball is up rapture. Oh, bassa homie, of photo is hot comma. Hot is come. Terrorism Monta Helsinki. Olin viettämässä iltaa helsinkiläisessä ravintolassa ystävien kanssa, kun päätimme lähteä jatkoille ja kadunkulmassa vastaani tuli kolme isoa kaljupäistä miestä, jotka minut äänessä karjaisivat. Hei! Tossa on se turkulainen kammari! Hakataan se! Jokin vanhempi tielle ja erottajalle. Mutta iso rouva tukalainen sai mun kyy. Ja sitten porukalla paska tulla pappittyy. Ja sano mitä itä meidän tyttöneksi. Parempi ois vaikka meidän paratiisi. Helsinki, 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 Helsinki. Joku tarvitsi tuon kuoppa ja työtä sinne!